tervehdys. Aluksi tietokilpailukysymys. Kuten kaikki tiedämme, on maassa nyt sellainen vakaa hallitus, jossa kummankaan päähallituspuolueen puheenjohtajat eivät istu. Ja nyt se kysymys, milloin viimeksi Suomessa on ollut tällainen tilanne, siis että kummankaan päähallituspuolueen puheenjohtajat eivät istu hallituksessa. Palaan tähän myöhemmin. No niin, nyt jos Ruotsin matkailu ei huvita ja Suomenlinnan lautta vie liian lähelle, niin menkää Poriin. Että miksi Poriin? No sen takia, että yleensä tähän aikaan vuodesta Porissa on niin ruuhkaista, ettei siellä pääse tutustumaan mihinkään nähtävyyksiin, mutta nyt Porissa on hiljaisempaa ja mikä parasta. Tänä viikonloppuna Porissa saa hotellihuoneen alle 100 €. Ensi vuonna tähän aikaan sama hotellihuone maksaa jo 400 €. Siinä oiva matkavinkki kotimaan matkailua harkitseville. Menkää Poriin. Kuten tiedämme, pieni mutta sisukas Suomi käy jälleen tässä viikonvaihteessa puolustustaistelua Brysselissä sitä vastaan, etteivät Etelä-Euroopan puliveivarit ryöväisi kaikkia rahojamme. 750 miljardin euron elpymisväline on työn alla ja kaikista kovista puheista huolimatta kehotan ja kannattaa varautua siihen, että kyllä se sieltä tulee ja Suomi on tässä paketissa mukana. Ja mikä siinä, jotenkinhan ne on saatava nämä meidän vientiasiamme kuntoon. Ja jos ei etelän ihmisillä ole rahaa muuten nostaa, niin järjestetään sitä niille, niin hommat toimivat. Ei kai tässä sen kummaisempaa ole. Näin ne muna- ja voivuoretkin aikoinaan hoideltiin Neuvostoliittoon bilateraalikaupalla. Ja siihenkin kannattaa muuten varautua, että jonain kauniina päivänä ne kaikki mahtavat velat mitätöidään. Yksi päättyvän viikon puheenaiheesta on ollut tasavallan presidentin valtaoikeudet ja mikä siinä, ainahan niistä on hyvä keskustella, mutta se on keskustelijoilta kyllä unohtunut, että ennen Sauli Niinistöäkin kaikki aiemmat presidentit Mauno Koiviston jälkeen, siis Martti Ahtisaari ja Tarja Halonen, ovat kyllä paaluttaneet valtaoikeutensa aivan sinne tontin rajalle ja joskus ehkä aavistuksen vähän ylikin, jos se on ollut vain suinkin mahdollista. Se tässä keskustelussa on tietysti surkuhupaisinta, että aika monesti näyttää siltä, että presidentin valtaoikeuksia katsotaan vähän siltä kantilta, että kuka kulloinkin sattuu olemaan vallassa. Ja sehän on tietysti vähän hölmöläisten puuhaa, koska mahdolliset muutokset tälläkin kertaa, jos niitä tehdään, niin tehdään koskemaan vasta seuraavaa presidenttiä. Ja siinä saattaa nokkelimmalle säätäjälle käydä niin, että meneekin oma oksa alta tai jotakin sinne päin. Mutta se tietokilpailukysymys, eli milloin Suomessa viimeksi oli hallitus, jossa kummankaan päähallituspuolueen puheenjohtajat eivät istuneet. Se oli tietenkin tasan 17 vuotta sitten kesällä 2003, kun Paavo Lipposella oli muuta tekemistä eduskunnan puhemiehenä ja Matti Vanhasesta tuli keskustan puheenjohtaja vasta saman vuoden syksyllä. Pysykää turvassa.